Saako musiikkia kovemmalle? Musiikkia kovemmalle. Vielä kovemmalle. Tässä on jengitunnelmaa. Nyt mennään semmoiseen maailmaan, joka tuntuu mielettömältä. Ole oikein kiva. Kaunis tänään. Niin. Mitäs ruokaa sä muuten tänään teit? Mä ajattelin kyllä lähteä tyttöjen kanssa puheelle. Ei se oikein jää. Mä oon nimittäin tullut raskaasta työstä ja minun pitäisi saada ruokaa. Ymmärrät sinä sen, että sinun pitää olla täällä kotona ja hoitaa asiat niin kuin pitää. Sinun pitää olla kaunis niin kuin sinä olet kaunis. Minä aina joka päivä voisin, että sinä olet kaunis. Minä sanon joka päivä, että minä rakastan sinua. Kaikki on hyvin, kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. No niin, se on hyvä. Että kaikki on niin hyvin. Hei, se koko ajan syöt suklaata. Eikö voisi tehdä sitä ruokaa? Joo. No niin. Nyt kun sä oot siinä, sä voisit kyllä oikeastaan, täällä on aika sotkusta, hei. Mentäis vähän. Tuo vaimon pitää olla heteronaisen, kuule mielipäivä on perjantai, koska se on hyvinvointipäivä. Sieltä vaan kuule nyt, rupeapa tekemään hommia. Minä elätän tätä perhettä. Ja sinun on tehtävä asiat niin kuin pitää. Hyvä. Noin just, hyvä vauhtia. Hienoa, saadaan ihana asunto. Koska nainen rakentaa aina kodin, koska se on hyvin tärkeää. Se on ihanaa. Sä oot kyllä kaunis tänään. Sä oot kyllä jotain nyt. No, eikö oo kiva, kun mä joka päivä kehun sua. Et sit kun sä hoidat sen oikein hyvin, niin sit sä voit mennä jollekin pienelle kurssille, ettei aika käy pitkäksi. Kaikki on hyvin. Se on hyvä. Mä oon tyytyväinen mun elämään. No niin, se on ihanaa. No niin, vauhtia vaan. Ja kun tuolta pitäis hakea ne lapset sieltä. Entä se, mitä minä haluan? No, sinä olet valinnut tämän, mikä on tämä sinun elämäsi. Tämänhän sinä olet valinnut. Vaan, timuroipas nyt. Entä kuitenkin minun intohimoni? Sinun intohimon olla vaimo. Se riittää. Älä naurata. Katso, se on huomattuna kuuluu. Äiti pitää olla kotona ja noin kauniisti tehdä asioita. Huomatkaa kuinka mikä ne sai hoida. Tämä perjantai heteronaisten imurointi on ihan se on ihanaa kuulla se niin. Ei tarvitse aina käyttää suklaata. Kävele hiukan enemmän. Mitä minä tarvitsen koko keinoa? Minne mukaan? Vihjaatko sinä, että minä olen lihava? En suinkaan. Sinä olet kaunis, just sopivissa paikoissa on muotoja. Ei mitään hätää, hei. No niin, imuroi. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Miksi et muka? Kyllä sun pitäisi ne imuroida. Se kuuluu sun työhön. Äläpä yritä niin kuule lähtee. Nyt minä haluan unelmoida. Mitä minä haluan tehdä elämässä? Ei. Sinun unelma on Minä haluan perhe. lentää. Minä haluan lentää. Sä lennät kuule ihan tästä kuule jaloilta vuoteisiin ja saunaan. Että se on sun tehtävä. Mitä sä oikein yrität? Kaikki on hyvin. Ei ole. Olet ihan samaa mieltä, koska se on. Katsos, kun nää tämmöiset työt jaot yritä kiinnittää. Nainen tekee, mikä siinä on luotu. Ja miesten ne työt, mitkä on luotu. Koska miehenkin pitää olla semmoinen, että aina pitää rooleista pitää kiinni. Mä oon kunnon mies, nyt pitää
paljon tärkeää. Kaikki on hyvin. Ei, olen kaunis ja sillä tavalla mukava. Se kuuluu tähän systeemiin. Näin on meidät suotu. Äläkä mieti liikaa. Ja kun semmoinen nainen, joka miettii liikaa, niin se on 20 korkeaa. Se ei ole hyvä. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Ihanaa. Pyörittäis vähän Kaunokaisen toiseen suuntaan. Noin. Sinä olet todella mahtava. Näin. Kaikki on hyvin. On. Mutta minä kuitenkin haluaisin nostaa esille muutaman asian, jotka ovat minua. Minun on sitä, koska minä määrittelen sinut. Kuka sinä olet minä? Istumaan vaan siinä. Älä nyt liikaa soittele suuta siinä. Mutta entä minun intohimoni? Haluanko minä tämän elämän? Mitä minä haluan? Pitääkö minun uhrata itseni? Oikeastaan kun se ei ole sitä uhrautumista, vaan se on sitä takaa. Millä tavalla sinut on tyttönä myös kasvatettu? Ei. Tämä ei riitä. Se on sinulla riitettävä niin kauan kuin minä elän sinua. Ja turva kiinni. Syväsi. Ymmärrätkö? Ei sun soittaa naisten mukaan. Nyt näin on hyvä. Leikkele siitä. Siitä vaan lauantai-sauna.